Joo, se on moi. Nyt esitellään miten ladataan Minecraft Skyblock. Joten aloitetaan. Eli sä menet ekaks. No, mä teen kyllä aina tälleen. Mä menen tälleen. Sitten mä menen tänne. Toivottavasti tää ääni nyt kuuluu, joten eli mä kirjoitan Minecraft download Skyblock map. Tästä. Tämä. Sitten mennään vähän alemmas. Pitäisikö täällä olla map down? Joo, tässä. Right-klikkaus ja ota video pois. Noin, nyt se menee tänne. Te ootte nyt täällä. Ennen tässä oli 3 500 000 jotain. Ihan tänne on tullut. No tää on suosittu. No, älä nyt jumita. Ja te saatte itse päättää minkä otatte. Mä otan kyllä aina. Ottakaa. Mikä se tämä oli? Ottakaa. Joo. Oliko se nyt tää se oikee? Tässä on kyllä chesti ja puu. Hetkonen. Tuolla on toi. Joo, se on tämä. Eli lataatte tän. Periaatteessa mä lataan noin 2, että voin pelaa sitten molempia. Nyt klikkaa sitä. Tää hiiri vähän huono. Mä painasin tätä hiiren keskinappulaa. Sitten se right-klikkaa sen tonne. Olisiko se nyt? Mitä jos tapahtuu? Kaikki lähti pois. Se meni toiseen tähän. Nyt jumittaa pikkasen. No, ei sen pitäisi haitata. Joo, 1.0 tämäkin hankitaan. Tässä on niinku kaikki tavarat jo heti ennalleen. Tai ne, mitkä tarvitaan. Sitten täällä skipad. Otetaan. Waiting time 3 sekuntia. Nyt. Oliko se tämä? Create link. Skyblock 2 chip. Hyi. No, täältä se tulee. Nyt teidän pitää odottaa. Tää kyllä sekoilee tää sekuntit. 15, 14, 13, 12. 11, 10. 11, 10. Mitä toi sekoilee? Sori, mun ääni nyt taisi kuulua vähän hinisenä. Nyt ei kuulu yhtään, koska mä en puhu. Ja nyt taas kuuluu, joten 2 sekuntia, 1 mini. Yes, noin. Nyt se on täällä tossa noin. Sitten menette tänne. Kirjoitatte update. Noin. Tässä on mulla Technic Launcher. Ei väliä. Minecraft. Modeja on nämä. Täällä on mun texture pack. Toi. Ja sitten tänne niin. Oho. Ups. Noin. Ja siinä se. Nyt voidaan mennä vaikka kattoo. Noppe. Oottakaa. Minecraftin. Olen käyttänyt Jopin tyyppiä. Käytän nyt Xil 80. Noin. Nyt näkyy vähän paremmin. Tässä on se tekstuuri. Sitten mulla on tää Duget Craft, mutta mä käytän ihan default. Se on täällä.
Oottakaa, mulle soitetaan. Venatkaa. Mene. Mä haluan tän pois. No, oottakaa siinä. Niin. No. Okei, moi. Mä teen video nyt, hiljaa, moi. Joo, taisitte kuulla nyt. Elikkä tässä se on. Myönnetään maailmaa! Joo, ei. Ei se tolleen kyllä mene. Mutta nyt se lataa sitä aika hiton kauan. Toimisiko se nyt? Ei se toimi. Odottakaa, mä otan nää turhat pois. Toimiiko se nyt? Ei se toimi! Miten mä saan tän videon pois? Onko siis tää ykkösellä? Kait. Miksi tää ei toimi? Hetkonen. Tuliko se tänne alle? Näitten juttujen alle. Oottakaa. Ei. Mä tuon sen tänne tälleen. Katsotaan toimiiko. Ei se toimi. No niin, nyt me päästiin ainakin tänne. Joo, nyt ollaan sitten Skyblogissa. Jee! Tehdään tässä nyt generator. Kattokaa, mä oon Joppi. Ja mä aion tehdä joskus Skyblogista videoita. Että saatte vähän... Oho! Mä teen aina tällaisella tyylillä. Että mä laitan jään tänne, koska muuten toi aika huono idea. Kato kun... tulihan siitä koplestona. Hui, shiftillä. Laitetaan nyt. Noin. Meidän oma Skyblog. Mä voin näyttää tällä toisella saman asian. Elikkä. Missä se on? Onko se tämä? Joo. This is crazy. A diamond baby. Täällä on mun texture-esittely. Ois tullut, mutta tietokone crashas. No, tää on nopea. Ollaan. Jos ihmettelee mitä on saanut. No, sehän on se too many items mod. Kaikkea. Hetkonen, päästäänkö me takas? Ennen kuin tapetaan itsemme. Mä menen Netheriin. Päästäänkö täältä Netheriin? Päästäänhän me. Ja sitten täältä me päästään kotiin. Mutta sillä ei ole väliä. Nytten laitetaan Minecraft kiinni. Koska me ei saada sitä muuten. Tosta pystyy. Toivottavasti isosisko ei tule kotiin ennen kuin video on tehty. Muuten mä oon aika gusessa. Ja toivottavasti mä saan tän tähän eteen joskus. Tän Hypercam 3. Tässä saattaa tulla aika pitkä video. Nytten. Onks meillä se update täällä? Ei ole. Update. Prosentti. Minecraft saves. Ja sinä siis. Noin ja noin. Saadaanko me sen eteen? No ei saada. Onko se F2 se, mikä pysäyttää? Ei, ota. Saadaanko me tästä sen? Ottakaa. Anna se. Toivottavasti tää nyt seivaa, kun mä laitan suljen ikkunan.